lähellä mansikkapaikka vai? Joo. Täällä on se yksi paikka, missä me käytiin sen. Joo. Niin sä muistat? Kyllä mä muistan. Joo. Mutta missä? Vähän kilometrit. Et ole vähän eteenpäin ja sitten vasemmalla. Joo. Mut me mennään nyt tänne Velskolan suuntaan, koska se oli tuolta risteyksestä, kato mentiin tonne. Ja siellä on se mansikkatila.